Very good Wednesday evening from Finland to everybody. Oikein hyvää keskiviikkoiltaa kaikille. And very warm regards from Finland because we have the most beautiful midsummer evening here. Sun is still high and we even hear birds singing, and in the south sun is shining and it's very calm here and beautiful day. Täällä meillä etelässä ainakin tällä hetkellä on mitä ihanin päivä, ilta. Linnut jopa laulavat vielä täällä meillä etelässä ja aurinko paistelee ja on aivan tyyntä, eikä tänne ole vielä kerennyt se kylmä ilmavirta. So we will have this triangle work meditation. Meillä on nyt tuo kolmiotyöskentelyn mietiskely. We do not have any particular text at the moment, but I was just thinking, as you remember, we have been reading many parts of this triangle which is around the Christ. Triangle which is formed by the avatar of a synthesis, the Lord Buddha, and the Spirit of Peace. Let us for a while just tune in to that great triangle and what you have been learning, why that triangle is formed, because Christ is preparing to reappear, and that's why this triangle is working for him, protecting also for him. Tämä kolmio, joka on Kristuksen ympärillä, on kolmio, joka pohjautuu Kristuksen jälleen tulemiseen. Nämä suuret olennot avustavat häntä ja myöskin he suojaavat häntä. So we could all just go within and tune in to this triangle and what kind of insights you may get, or the teaching that you remember. What kind of great beings are these three higher in initiatory status than the Christ is? Ja nämä kolme olentoa, jotka ovat korkeammalla initiaatiotasolla kuin Kristus, mutta he muodostavat kolmion Kristuksen ympärille. And then when we think about the triangle that we belong to, or those many triangles, it is very good also to imagine that Christ is in the center of our triangle. Myöskin on erittäin hyödyllistä ajatella, että niissä kolmioissa, joihin itse kuulumme, niiden keskellä on Kristus. So we can think of this way that this higher triangle which is above Christ, and then Christ, and then the Christ who is in the center of our triangle, and we are like the lower triangle. Of course, there are many others related to Christ, of course, but we can
Think about that like the Christ is the doorway to the higher worlds. Voimme ajatella Kristusta ikään kuin, että hän on tämmöinen ovi korkeampiin maailmoihin, jos me olemme sitten tuo alempi kolmio Kristuksesta katsottuna. Tähän on meidän kolmiomme keskellä ja sitten on tuo vielä ylempi kolmio. Can you sense that in the triangle that we form, that there is connection to Christ? Voitko tuntea, että tuo kolmio, jossa itse olemme ja joka muodostuu kauttamme, että sillä on yhteys Kristukseen? Because this should be something that we try to rehearse, to have the living connection to living Christ. Ja tämä on juuri se, mitä me harjoittelemme, että meillä olisi elävä yhteys elävään Kristukseen. So we can have this very strong alignment. Meillä voi olla tuo hyvin voimallinen yhteys. And in that we can breathe white light few times and inaudibly sound Om 3 times. Voimme nyt hengittää valkoista valoa ja lausua samalla 3 äänettömästi Om. And then let us form the triangle of light what Master TK is teaching for us. Nyt muodostakaamme valon kolmio, jonka mestari DK opastaa meitä tekemään. This is what he is asking us to do every morning. Tämän hän osoittaa meille, että me voisimme tehdä joka aamu. So we close our eyes and we link up with our soul and with Master DK. Suljemme silmämme, virittäydymme ylös sielumme ja sitten mestari DK:hon. And thus we are creating a triangle of light. Ja näin me muodostamme valon kolmion between the soul, the head center and with Master DK. Sielumme, pääkeskuksemme ja mestari DK:n välille. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Ylläpidä ja kiinnitä tämä kolmio vakaasti tietoisuuteesi. Through the power of the creative imagination. Luovan mielikuvituksen voiman avulla. And now see the triangle as solid triangle of light. Näe nyt tuo kolmio täysinäisenä valon kolmiona. Visualizing the base of the triangle on the mental plane. Nähden ja visualisoiden
kolmion kannan mentaaliselle tasolle, where Master DK and our soul works, missä mestari DK ja sielumme tekee työtään. And now the lower apex, the lower point, touches the top of your head. Ja nyt tuo alempi piste, eli kolmion kärki koskettaa päälakeasi. And now see pouring down via the triangle a stream of light. Ja nyt näe kolmion kautta laskeutuva valon virtaus. And in the color of golden orange ja kullan oranssisena. See it flooding your whole body. Näy sen täyttävän koko kehosi. And when you have visualized it as perfectly as possible, kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, now then rest back in that light. Nyt lepää tuossa valossa. And bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Ja lepää siinä, kuten lepäisit merien vesissä. See this light permeating every part of your physical equipment. Näet tuon valon läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokaisen osan. Let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Ja anna tuon tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä pitäisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of the Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voit turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem. Ja tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa. Your service, palvelemistasi, until such time as you enter into the light wherein consciousness awakens free from the bonds of flesh. Siihen asti, kunnes astut siihen valoon,
jossa tietoisuutesi herää vapaana lihankaaleista. The blessings of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now we have reached a poised stage. Nyt olemme saavuttaneet tyyneyden tilan. Hold the consciousness steadily in the mind and not just in the head. Ylläpitä tietoisuuttasi vakaasti mielessäsi, eikä vain päässäsi. We contact the spiritual triplicity. Otamme yhteyden henkiseen kolminaisuuteen, which is that which hovers over the square. Se on tuo, joka leijailee neliön yläpuolella. And radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ja joka säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. And mantra of the will, let us say together. Tahdon mantra sanokaamme se yhdessä. In the center of the will of God I stand. Naught shall deflect my will from his. Jumalan tahdon keskuksessa minä seison. Mikään ei minua isäni tahdosta erota. I implement that will by love. I turn towards the field of service. Minä istutan tuon tahdon rakkaudella ja kohti palvelun kenttää minä käännyn. I, the triangle divine, work out that will within the square and serve my fellow men. Minä, jumalallinen kolmio, toteutan tuon tahdon neliön sisällä ja kanssaihmisiäni palvellen. And now focus on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt oman tai omiin kolmioihisi. We start with the premise that energy follows thought. Aloitamme perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Let us call upon our triangle group members by name with love. Kutsukaamme nyt rakkaudella kolmioryhmän jäseniämme. And we keep about 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Ja pidämme noin 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Let us visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi nyt rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. That we feel this second ray energy. Tunnistamme tämän toisen säteen energian. And how it changes the square-like etheric field. Ja kuinka se muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää. And now visualize the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles. Nyt visualisoi henkisen valon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. This light descending from one of the Buddhas of activity. Ja tämä valo laskeutuu yhden aktiivisuuden Buddhan kautta. We recognize this light of illumination and contemplate when the eye is opened, all is illumined. Huomioimme tämän valaistumisen valon ja pohdiskelemme, kun silmä on avautunut, kaikki on valaistunut. We see how it brings light into the square-like etheric field. Näemme, kuinka se tuo valoa neliömäiseen eteeriseen kenttään. Also we become aware how triangles every time become etherically more living when we contact with our triangle members. Olemme myös tietoisia, kuinka kolmiot tulevat joka kerta eteerisesti elävimmiksi, kun otamme yhteyden kolmion jäsenimme. And now consciously we link our triangle or triangles with the global network of golden triangles. Nyt mielessämme yhdistämme itsemme oman kolmiomme kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. We realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioimme, että kolmioiden verkosto on suuren Shambhalasin kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. And also we know that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangles network for protective purposes. Oivallamme, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetallamme aktiivisuuden Buddhat pystyvät energisoimaan kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. And we attempt to recognize this living connection with our triangles, with the network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala.
Pyrimme tunnistamaan tämän elävän yhteyden kolmioittemme, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan 3 aktiivisuuden Buddhan välillä. And from the book Raise an Initiation. The triangles of light and of goodwill are essentially invocative. Hyvän tahdon ja valon kolmiot ovat pääasiassa kutsuvia. They constitute the ABC of the coming science of invocation. Ne muodostavat tulevan kutsumisen tieteiden, invokaatioiden tieteiden ABC:n. Their strength is dependent upon the depth of feeling in the one case. Toisella taholla niiden voima riippuu tunteen syvyydestä. And the strength of the will in the other. Ja toisaalta taas tahdon syvyydestä ja voimasta. With which they are created, joista ne ovat muodostuneet. And we can maybe look upon our own triangle. Which type of triangle we have. Voimme katsoa omaa kolmioitamme, minkä laatuisia kolmioita ne ovat. And now let our spiritual invocation to be heard on high when we sound the great invocation. Antakaamme nyt henkisen kutsumme kuulua korkeuksissa, kun lausumme suuren invokaation. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. Let us see the global network of golden triangles covering the entire planet. Nähkäämme kultaisten kolmioiden globaalin verkoston kattavan koko planeetan.
Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing vital reality. Näe se kasvavana vitaalisena tosiasiana. Of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoisella tasolla. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyrin näkemään maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. Visualize to yourself your triangle or triangles being the proof of that humanity will be redeemed. Näe oma kolmiosi tai kolmiot, kuinka ne ovat todiste siitä, että ihmiskunta tulee vapautumaan. Let us sound now the sacred word Om 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3. Let us sustain the circulation of love and light flowing through our triangles. Ylläpitäkäämme rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta. We thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Jälleen kerran, rakkaat ystävät, kiitämme teitä osallistumisestanne ja läsnäolostanne. Lots of love from Finland, and let us continue good work for the hierarchy and for the Christ. Paljon rakkautta kaikille ja jatkakaamme edelleen tehden hyvää työtä Kristukselle ja hierarkialle. Namaste from Finland ja namaste täältä etelästä.